Laitela. Laitela. Ihanaa, että sä tulit. Mulla on... Ei. Pesäpallomaila. Mitä helvetti? Sinne vaan. Sillalta alas. Juhlimaa. Alas. PCC. Oi. Ihmislihaa. Sperma. Ja niin. Oi. Pinnat on paska. Ja saumat ne on... Auki! Tästä irtoon tapansa! Päivää, hauska tutustua. Hemmetin Roope. Homo. Reitti selvä. Katos nyt tätä Karta. Ottaisit huumeita? Joo. Kiitos. Kas niin. Pesäpallo. Laitela. Oi. Paska. Töihin nyt siitä. Haluut sä seisoa sillan Takahuoneen. suihkussa? Muna paskassa. Mitä helkkaria? Et voi olla tosissas. Siis se vaahtos muuten helvetin huonosti. No ei kai. Oi. Helvetti. Paska. No niin. Hei. Homo. Meidän kellarissa. Nossi. Seksi. Ismo. Anne. En. Kanssa vittu. Sen verran sanon vaan, että vaarallisen paljon alat kuulostaa. Mehumaija. Uunituoretta. Huume. On selvä. PCC. Mitä helkkaria? Kuule paska. Punainen, sehän on sepopöksy. En. Väri. Mä rakastan sua niin paljon, että... Hei. Vittu. No, paskaa. Avaa. Mitä helvetti? Ken voi taskin sammuttaa. Ja nyt ulos täältä.